No niin. Ja nyt on päivä kulunut iltapäivään ja kello lähentelee 5 ja tuossa tyhjentyneeseen jaloviinapulloon tein sitten tuosta uudesta tuttavuudesta. Mikä tämä nyt oli sitten? Häijy. Karkkipussi. Täällä on eri tuota niin kuin asteisia salmiakkia ja tuota niin aika ätkyjä, niin mä pistin tähän nyt sitten niitä puolipussia ja katsotaan minkälainen kokteili niistä tuloa. Ja tuota niin. Nää on hyviä, mä aikaisemmin toin noita Turkish peppereitä, mutta tuota niin nyt kun mä söin yhden tuollaisen pussillisen näitä, mä totesin, että tässä saattaa tulla vielä parempikin jopa. Ja tuota niin. Otin sitten näitä pari pussia ja katsotaan mitä siitä tulee. No, mutta ei tässä mitään, ihan mukavasti menee tässä omalla terassilla istuskelen ja laittelen asioita kuntoon niin sanotusti tässä ihan omassa rauhassa ja omassa tahdissa, että kiirusta ei ole mihinkään. Niin kuin ei pidäkään tietysti. Mitäs tuossa piti mainittamaan siitä, että tosiaan kun mä näitä videoita teen, niin mä en näitä käsittele millään lailla. En editoi enkä leikkaa, en yhtään mitään. Nää niin kuin toistuu aina ihan kuvattuna. Eli mä en niin kuin tuota, näille tee yhtään mitään, sanottaisiko näin. Perkele, siellä taas yksi kissa kulkee. Kyllä nuo on sitten viimeisiä otuksia. Mutta ei ole montaa meidän tontilla, mutta tuossa vielä yksi on. Tuossa pitäisi päästä jollakin lailla eroon. Mutta tuosta vielä mainitakseni tästä hommasta, eli että edelleenkin mulla on tarkoitus kuvata vain tätä omaa arkipäivää. Mä en lähde hakemaan yhtään mitään merkillisiä asioita. Jos tässä ympäristössä jotakin sattuu ja mä satun kohdallensa, niin saatan siitä sitten tehdä videon, mutta en mä lähde niinku hakemaan mitään merkillisyyksiä, eli juoksemahan niiden perässä ja blää blää blää. Se ei ole mun tyyliä. Mä teen mitä mä teen ja kuvaan tätä omaa arkipäivääni ja näillä mennään. Mutta nyt mä paneudun taas pikkusen Netflixiin ja sitten johonkin muuhun. Heippa di rallaa.